Tampereen hymypoika, maisteri Simo Frangen, terve, terve. Terve, terve. Terve. On valittu siis kohtuullisen hutikan pyhä veljeskunta, tämmöinen legendaarinen olutseura, pitkäikäinen, on valinnut sinut tänä vuonna Otto-pojaksi, eikö onnittelut sinne? Kiitoksia. Tämä on oluen ystävälle. Tämä on suuri kunniaosoitus ja siellä on, kun katselin sitä listaa, mitä Otto-poikia on ollut, niin siellä on kaikkia merkkihenkilöitä ollut. Joten kiva olla mukana tässä jatkumossa. Silloin kun mä asuin vielä Nakkilassa vanhempien luona, niin mähän olin tosi kiltti ja mä vaan lähinnä olin Nakkilan kirjastossa lukemassa kirjoja ja sitten harrastin urheilua Nakkilan Nasta nimisessä, hauskan nimisessä seurassa, jääkiekko, jalkapallo, sitten lentopalloa Nakkilan patereissa, mutta sitten kun tulin opiskeluelämään, niin jotenkin se vei mennessään ja siinä sitten vähän yli kaksikymppisenä, niin mä tartuin oluttuopin kahvaan, enkä ole irti päästänyt siitä. Nimittäin mulla on tärkeää se, että maailman myllerryksessä on ihmisellä jotain turvallista, johon tarttua. Mulle se on oluttuopin kahva. Ja siitä on kiva pitää kiinni. Ja se oluttuopin tuttavallinen kättely, se antaa sisältöä elämään yleensä 0,5 litraa kerrallaan. Että paitsi että näitä helppoja niin kuin laagerijuomia on mukava juoda, mutta mulla on niin kuin tämmöinen saksalainen bayerilaistyyppinen vehnäolut vaaleana. Niin siitä mä tykkään. Se on niin kuin se varmaan ykkönen. Sitten IPA, joka on kovasti suosittu monen keskuudessa, niin se ei ole mulle niinkään suosittu. Että siinä on liikaa sitä humalointia, että tämmöinen niin kuin, sanoisin, että APA olisi niin kuin mun makuuni enemmän. Niin Tampereellahan on tämmöinen Pyynikin käsityöläispanimo, joka on Euroopan nopeimmin laajeneva panimo, jonkun Forbes-talouslehden mukaan tai jotain, niin kun he alkoivat tehdä olutta, niin kahden ensimmäisen oluen joukossa yhtä aikaa julkaistiin, niin toisena oli Simo Vehnäolut. Ja Tuomas Pere, joka on siellä pomo, niin hänen kanssaan ollaan hyviä ystäviä ja tehtiin tota. Ja sitten sen jälkeen mä keksin semmoisen idean, että Timo Jutila, että sille sopisi olut myös, niin mä keksin, että on maisteri Simo ja mestari Timo. Ja sitten tehtiin maisteri Simo-olutta ja sitten oli mestari Timo Jutila-olutta, tehtiin siihen samaa. Ja nyt tämä uusin juttu on se, kun me tehtiin tuossa ystäväni Milla Paloniemen kanssa, joka tunnetaan kiroileva siilin tekijänä, niin tehtiin seksipalindromi-runokirja. Mä tein palindromin runot, samoja etu- ja takaperin, ja Milla kuvitti ja vastasi ulkoasusta. Niin tehtiin Edestä ja takaapäin niminen palindromin runokirja. Ja sitten harvalla kirjalla on oma olut ja harvalla oluella on oma kirja. Et kun mä puhuin siitä, että se on kiva, että maailman myllerryksessä jotain turvallista, eli se kahva, mistä ottaa kiinni, niin oluessa on myös se puoli, että paitsi sitä turvallisuutta tulee sen kahvan kautta, niin se myös antaa mielenkiintoisia seikkailuita, koska illan istujaisissa ei ikinä tehdä etukäteen, että millaisen käsikirjoituksen se olut on kirjoittanut, että saattaa päätyä mielenkiintoisiin paikkoihin ja keskusteluihin sen kautta, että oluessa on se turvallisuus ja myös tämä niin kuin pieni seikkailu, joka siinä saattaa tulla jossain vaiheessa. Heitäpäs olut palindromeja, löytyykö varastosta? No joo, itse asiassa kun tämähän on niin kuin, siis kohtuullisen hutikan pyhä veljeskunta, niin tämä kohtuus, mä sitä mietin, niin siihen mä kehittelin semmoisen palindromin, joka kertoo siitä, että ensin mennään pubiin, tartutaan tuoppiin ja sitten siirretään olut kehon sisäpuolelle. Niin se palindromi menee etu- ja takaperin näin. Tulo, ote, imu, mieto olut. Ja palindromi pitää kertoa aina myös takaperin, mä sanon se uudestaan. Tulo, ote, imu, mieto olut. Okei. Okay. Joo, mutta sitten, jos saanko sanoa vielä toisen palindromin tähän? Totta helkkarista, totta kai. Joo. Se on tämmöinen kannustuspalindromi, kun
kannustan, että ihmiset tosiaan jonkin verran jo kohtuullisesti olutta, jotta pääsee näihin jännittäviin seikkailuihin ja sitten siihen turvallisuuden tunteeseen, joka on siinä tuopin kahvassa, niin menee näin, että ouja, jeah, hae ja juo.